Moro, Ville tässä. Ajattelin tehdä vähän tämmöstä videoblogin tyyppistä tästä minun Vulkan-projektista. Projekti vulkan.fi. Jees, tänään olisi tarkoitus tehdä vähän tämmöstä pellistä tommosta aluslevyä tuohon jakkaran alle. Niitähän saa tietysti ostettuakin, mutta eBayssäkin ne maksaa 69 €, mikä on ihan vituusti pellin palasesta. Joten tehdäänpä itse ja säästetään. Katsotaan mitä tulee. Projekti Vulkan on tällä hetkellä hieman palasina. Mulla on tulossa riserit, eli tähän mihin tulee ohjaustanko kiinni. eBaystä, sieltähän kestää kamalla tulla varmaan 4 viikkoa, nyt varmaan pitempäänkin kun joulu tässä sotkemassa. Anyways, niin tänään tehdään tänne jakkara alle, tähän näin semmonen suojalevy pellistä. Katsotaan miten hyvä tulee. Jakkara on tämmönen mun kaverin tekemä aihio. Kyllä siitä vielä hyvä tulee, se on vähän raffin näköinen tällä hetkellä. Kaikki lokaarithan tästä on jo purettu pois, kuten näkyy, tankit ja kaikki. Lokaareita tai etulokaaria ei edes tuukkaan tähän. Se on varsin kivan näköinen just tällä tavalla. Haluaisin vähän semmoset nappulaisemmat renkaat tohon, mutta ei oikein 16-tuumaisena kovin hyvin löydy, mutta jatketaanpa etsintöjä. Muita hommia mitä pitää tehdä, niin takajarru on aika huono. Siihen on palat vaihdettava, se on helppo homma. Sitten vähän isompi projekti, niin tästä pitää purkaa tää apurunko pois. Että päästään aukaisemaan tämä koppa tästä näin. Ja sieltä pitää vaihtaa sitten kytkinlevyt, koska nämä entiset on ihan kuluneet ja se kytkin luistaa melko paljon. Siitä ei saa oikein tehoja irti tästä pyörästä. Paitsi sitten ensi kesänä. Mä oon tehnyt nyt tuohon tommosen super high-tech pahvimallin. Se näyttää siis siihen jotakuinkin istua. Joten siirretäänpä se sitten pelliksi ja kokeillaan miten se istuu siihen. Niin, nyt on rällättä laulanut puolisen tuntia. Ihan kivahan siitä tuli. Pelti on kyllä aika ohut. Voi ihan käsillä paivutella. Yleensä se nyt on vähän mukkurainen tommonen, mutta mä en usko, että se haittaa, kun vetästään matta mustaksi ja laitetaan satula päälle. Ihan jees. Seuraava homma on sitten semmonen jännä, kun nää satulan käpyjouset on aika tyhjyssä paikassa keskellä. Se on vähän silleen kiikkerä siinä ja musta vähän hölmön näköinenkin. Koska nuo kiinnitysreijät missä ne oli, niin nää on tossa aika keskellä. Niin tähän pitää tehdä tämmöset taaksepäin tulevat jutut. Lattarata oikein käy, koska se heiluu sitten tolleen noin. Jotenka tehdään tähän tämmönen lämpärä. Ja kun en halua mistään maksaa liikaa, niin kierrätetään. Käytetään tämmöstä vaan oletettavasti jostain 70-luvun traktorista joku
mikäli kate. Rälläköjään tästä sopiva palanen ja tehdään siitä ja säästetään taas. Siitähän se leikkaantui. Oli vähän paksumpaa peltiä. Rälläkäntä kävi hassusti. Onneksi ei kimmonnut ohta. Jep, tämmönen siitä tuli. Se on vähän karun näköinen, mutta se sieltä penkin alta paljon nää. Räjätkin sattuu jopa oikeille kohdille. Lataanhan penkkiä sitten. No niin. Nyt saatiin sinne jatkopala. Nyt ne tulee huomattavasti järkevämmälle kohdalle nuo jouset. Se jakkara on nyt huomattavasti tukevampi, se ei hötsky enää vasemmalta oikealle läheskään niin paljon. Eli voisi sanoa, että onnistunut patentti tässä vaiheessa.